Nyt se taitaa alkaa. Nimittäin pitkästä aikaa sataa. Tuolla näkyi salama äsken. Tuli nyt ihan ripsakasti nyt tuota vettä. Olisin ylen onnellinen. On tätä muuten odotettu, tätä sadetta. Harvoin sitä odottaa noin uutterasti kuin mitä nyt. Joo. Antaapa taivaan laulaa. Ei tuo vielä oikein äidy satamaan hirveästi. Eikä tuo lämpötilakkaan laske. Puoli kahdeksan illalla kello ja 26.3 edelleen lämpötila. Tätähän tää on ollut tämän kesää. Ei periaatteessa kyllä voi valittaa. Aika mukava lämmin kesä. Sadetta on oikeasti odotettu. Ja nyt just kastelin tuon maan. Ei oikein niinku... Jospa sieltä vielä tulisi. Vähän joka puolella on nuo jytinät nyt, mutta... Ei hirveästi näytä, että salamoita olisi nuo ukkostutkat, salamatutkat. Mutta kyllä täällä vaan niinku tämmöistä pientä jyrinää on koko ajan. Korvin kuultavissa. Niin kuin kuulette. Aika jännää kyllä. Tuollaisia pieniä välähyksiä näkyy. Mahtaa melko korkealla olla nuo vähäiset salamat. No nyt löytäisi maahan asti. Noin 2-3 kilometriä. Tuolla joen tuolla puolen Kulhon seuvulla. Sinne löi tuo salama. Tulis nyt sitä vettä. Tää raitistus, tää ilma kyllä niinku kertaheitolla. Pääsis tuohon tuota vaikka tuota sadetanssin tekemään. Mitenkäpäin tuosta näkyy, 19.35, 23.4. Elikkä pikkusen tuota lämpötila laskee. Ai miten tuntuu mukavalta.
Vielä sais vähän tulla alas. Jonkun verran. Tätä ihan koko aikasti jytinää kyllä nyt. Taitavat olla tuolla pilvisalamia, salamoita. Tuonne mitä salamia on. Salami on makkaraa. Joo, jos se tulo pilvessä se leiskattello. Semmoinen tasaisen harmaa tuo pilviverho tuossa päällä, ei näy niin kuin pilven muotoja ollenkaan. Koko ajan. Ne melkoisia luonnonvoimia tuolla, mitä jyllää. Aha. Thank you.
No niin, nyt alkaa olla semmoiset inhimilliset lukemat. 21.1, vaikka tuo näyttääkin tuommoista surunaamaa. Tämmöistä termostaatti. Thermometer pois tuosta sateesta.